Ollaanko me tavalliset ihmiset ja maajussit varsinkin syypäitä nyt siihen, että luonto tuhoutuu? Sunnuntaina taas 9.4.23 kello 19 alkaen livessä puhutaan tästä muun muassa ja monesta muusta asiasta. Tämä on Soraääni kanava ja mä oon Hannu Heino. Tervetuloa liven mainoksen pariin ja puhutaan vähän tällä paikallisesti ainakin aluksi siinä livessä. Eli tästä näette, Piikkiönlahti on tässä näin. Ja täällä vähän täällä oikein reunassa näette tätä Pukkila-ojaa, joka menee tänne. Ja kaiken lisäksi se täällä vielä täällä, missä nyt kursori pyörii, niin tää se laskee luonnonsuojelualueen läpi tonne Piikkiönlahteen. Eli pikkasen olisi syytä miettiä, mitä sinne ojaan päästään. Ja meitä yksityisiä ihmisiä, niin meitä on toki rajoitettu vaikka kuinka paljon, mitä kaikkea sinne saa päästä. Samoin maanviljelijöitä, mutta onko sama tehty yritysten osalta? Ja vastaus on, että ei. Ja tämä ongelma on nimenomaan poliitikot ja heidän ohjauksessaan olevat virkamiehet. Tässä näette siis Pukkilan ojaa, se on tämä oja, joka tässä virtaa. Tuolla näette Rungontien ja tässä keskellä poikittain menee rautatie. Eli Piikkiössä ollaan siis. Ja nyt siis, kun me katsotaan tätä kuvaa, niin me huomataan, että täällä on niinku täällä on yksi firma, joka on aivan kiinni tuossa ojassa. Tämä firma muun muassa on purkanut autoja ja kaiken näköistä tällaista, eli käsittelee hyvin paljon ongelmajätteitä. Tosin mun tietääkseni kyllä ihan asiallisesti, mutta siis tämmöinen toiminta aina saastuttaa maaperää, kun se jatkuu vuosia ja vuosikymmeniä, siis aina poikkeuksetta saastuttaa maaperää. Ja täällä on toinen, täällä tämän rautatien toisella puolella näette. Täällä on myöskin tämmönen. Ja tää ojahan menee ihan myöskin sen kiinteistön tästä vierestä. Ja myöskin siellä on tämmöstä romua. Tässä näette tämän rautatien ja ojan, eli nyt katsotaan toisesta suunnasta tätä asiaa, niin siellä on paljon kaiken näköistä ja hyvin vähän mitään toimintaa, mutta se mikä tässä kuvassa hyvin näkyy, niin tässäkin on valtava määrä kaiken näköistä romua täällä ihan ojan vieressä. Ja toiminnan luonteesta johtuen aikanaan, niin tähänkin maaperään varmasti runsaasti imeytynyt kaiken näköisiä myrkkyjä ja raskasmetalleja ja muuta. Ja nythän siis tämmöinen tilanne, niin se saa jatkuu vuosikymmeniä. Tääkin on ihan vuosikymmeniä ollut. Ei mitään, ei tehdä, ei siivota, mitään ei tapahdu. Eikä kukaan semmoista pyydäkään, mitään valvontaa ei ole, eikä mitään. Ja niin tämä on se syy, miksi nämä meidän vesistöt saastuu. Nämä tällaiset jutut, niin näistä liukenee niin todellisia myrkkyjä sinne vesistöön. Ne pienet määrät, mitä maanviljelijöiden lannoitteista päätyy sinne ojaan tai muuta, niin ne on kuitenkin aika pieniä. Ja nekin on siis huono asia, totta kai. Koitetaan parantaa tilannetta. Eikä se maajussikaan halua, että ne lannoitteet sinne ojaan menee. Että kyllä sitä toki parannetaan sitäkin, mutta lannoitteet siis saa aikaan kasvua, eli rehevöitymistä. Ja rehevöityminen sitten taas sitoo niitä lannoitteita ja muita niihin kasveihin ja muihin, ja niitä syö eläimet ja muut. Ja meillähän on tämmöinen käsite olemassa kuin kosteikko, joka on aika monen joen ja muun vesistön tämmöinen suodatusmenetelmä, se kosteikko sitoo
ravinteita ja muuta ja kasvaa rehevänä pöpelikkönä ja siitä vesi menee hyvin hitaasti eteenpäin ja se kosteikko on käytännössä siitä ne ravinteet ottanut sitten kun se menee varsinaisesti sinne mereen tai järveen tai mihin meneekin. Eli tämäkin on myöskin semmoinen yksi näkökohta, mutta toki ravinteetkin, niin niitäkin koitetaan vähentää, mutta nämä varsinaiset jätteet ja ongelmajätteet, mitä on ympärinsä, niin nämähän se ongelma on. Nämä on raskasmetallit esimerkiksi, niin kun ne tuosta pikkuhiljaa menee ton maan läpi tuosta tänne ojaan, niin silloin se on sitten ikuisesti täynnä raskasmetalleja. Ja aina kun joku asia pohjasedimenttiä liikuttaa, niin silloin ne myrkyt tulee sieltä ja nämä eliöt saa sitten ensin kasvinsyöjät ja sitä kautta lihansyöjät saavat niitä myrkkyjä ja kärsivät. Eli tämä valvonnan puute on aivan käsittämätöntä. Ja sitä mä haluan todella tutkia enemmän, että onko näitä ollenkaan, kiinnitetäänkö näihin oikeisiin ongelmajätepaikkoihin ja muihin mitään huomioon? Kiinnostaako se ketään? Ja tekeekö virkamiehet jotain? Koska mun mielestä ei tee. Et mullekin virkamiehet on sanonut, että jos ei kukaan ilmoita mitään, niin ei herran tähden, ei joka asiasta ole joku aina ilmoittamassa, että nyt on kauhea haitta. Et tästäkin esimerkiksi, mikä tässä kuvassa näkyy, niin jos täältä pikkuhiljaa myrkyt valuu tuonne ojaan, niin ei siitä ole kukaan tekemässä ilmoitusta. Päinvastoin. Sitten vielä, kun niitä myrkkyjä ihmetellään, mistä ne tulee, niin se kestää todella kauan ennen kuin nämä niin sanotut viranomaiset keksii sen, että oho, se tulee tuolta. Koska tämäkin on aidan ympäröimä kiinteistö, eli nämä ei ole näkyvissä. Mutta se, että vaikka ne on tällä tavalla, niin viranomaisen tehtävä on huolehtia tämmöisistä asioista. Ja viranomaisen olisi tässäkin tapauksessa pitänyt jo kauan sitten sanoa, että ei tällä tavalla vaan niin kuin käytä ojan lähellä olevaa aluetta johonkin muualle ja siirrät nämä kaikki roskat siitä pois. Ja samalla tutkitaan se, että onko tämä maaperä kuinka saastunutta ja jos on, niin otetaan siitä samalla se pintakerros pois sitten ja korvataan se sitten uudella ja niin muinoin voi sitten sitä kiinteistöä käyttää ja vaikka noita asioitakin säilyttää, mikäli se nyt muuten täyttää jätelain vaatimukset, mitä mä vähän epäilen, mutta jos täyttää, niin ei siinä mitään. Sä voit niitä säilyttää, mutta et sä voi säilyttää niitä tuolla, että ne on jo valmiiksi melkein ojassa. Tälläkin kiinteistöllä on erittäin paljon tällaista aivan täyttä jätettä. Mitään semmoista toimintaa ei ole, että tämä ei mitenkään liiku ees taas tämä jäte, vaan se vaan on siellä. On ollut vuosikymmeniä, niin tämä on semmoinen juttu, mitä mä en oikein hyväksy tässä poliitikkojen ja viranomaisten toiminnassa. Tästä näette, kuinka todella lähellä nämä kaksi asiaa. Tässä on tämä viimeksi nähty, niin kuinka lähellä nämä on tätä vesistön loppupistettä, mihin tämä oja valuu. Eli oja menee tästä melko keskeltä, kääntyy tonne ja tuossa on näkyvissäkin ja tuolta luonnonsuojelualueen läpi tonne mereen. Niin tämä ei ole millään tavalla okei tämä homma. Et mikä tässä tökkii tässä poliitikkojen ja viranomaisten hommassa? Et mä tiedän sen, että nyt on lahjonta ja uhkailu ja muu, niistä mä oon kertonut eri videoilla ja mulla, ja tulkaa ihmeessä keskustelemaan ja kyselemään, niin voidaan niitäkin ottaa esille niitä aiheita, mutta siis, että ei laiteta tämmöisiä kaatopaikkoja kiinni ojaan. Eikö se ole aika yksinkertainen asia? Ja jos on joskus aikaisemmin laitettu ja se on ollut sallittua, nyt on korkea aika poistaa semmoiset. Ympäriinsä täällä Kaarinassakin ja joka puolella on tämmöisiä jätekasoja ihan
ojien ja jokien ja muiden vieressä. Tämän takia näihin on tärkeä puuttua. Tässä muuten näette sitten sen Pukkilanojan loppupisteen, eli se on tässä aika keskellä, menee tossa poikittain, sitten se menee ton rakennuksen takana tuolla. Ja tuolla se on taas näkyvissä, ton tien vieressä menee täältä laskusuuntaan täältä oikealta vasemmalle. Ja tuolla näette tuommoisen mustan pyörylän, niin siinä on ojarumpu, mistä se menee läpi. Ja siitä se menee tänne Piikkiönlahden puolelle. Ja täällä on todellakin siis ympäristösuojelualue täällä, mihin se laskee se oja. Niin onko se nyt ihan oikeasti se paikka ja se oja, minkä viereen kannattaa näitä ongelmajätekasoja antaa muodostua? Koska täällä niin kuin viranomaiset, niin en mä tiedä, onko heidät uhattu ja lahjottu vaikenemaan kaikista tämmöisistä, mutta joka tapauksessa he ei koskaan puutu mihinkään tämmöiseen. Se on muutenkin mun mielestä aika mielenkiintoinen tämä kuva, koska tässä näette tässä, missä nyt pyörii tämä, toivottavasti näette tämän hiiren osoittimen, niin siis täällä on luonnonsuojelualue täällä. Niin haloo. Kun ottaa huomioon, että tässä, tämä pömpeli tässä tämän tien yläpuolella kuvassa, niin tämä on siis Piikkiön jäteveden puhdistamo. Eli luonnonsuojelualue on siinä, missä oli Piikkiön jäteveden puhdistamo aikaisemmin. Eli kyllä sinne sitä ravinteita ja paskaa on pumpattu kyllä vuosikymmeniä todella kauan. Mutta se ongelma, jätteet ja tämmöiset niin kuin öljyt, muut kemikaalit tällaiset, niin ne on niitä tosi vaarallisia, raskasmetallit ja nämä. Ja raskasmetallitkin, ne ei ikinä häivy sieltä vesistöstä. Niin sen takia mä nyt niin kuin sanon sitä, että näihin pitää nyt niin kuin puuttua. Ja tätä me käsitellään paljon livessä. Tässä taas vähän laajempaa kuvaa, kun mä tiedän, että tässä vähän sekoittaa, mutta katsotaan noita karttoja ja muuta sitten paremmin siellä livessä, niin nyt tulee vähän kuvakavalkaadia vaan. Ja tässä nyt näette, toi Piikkiönlahti on taustalla, mutta tässä on vähän laajempaa kuvaa. Ja, niin kun ollaan näin lähellä tuommoista Piikkiönlahden arvokasta vesistöä, jossa on luonnonsuojelualuekin ja muuta, ja suoraan sinne laskee tämmöinen oja, niin miksi tätä jätehuoltoa ei ole niinku ollenkaan huomioitu? Kysynpä vaan. Ja mietitään sitä yhdessä livessä. Ja mulla on toinenkin hauska kysymys, mitä voidaan kanssa livessäkin vähän miettiä. Ja se näkyy vähän tässä kuvassa, ei kovin paljon, mutta katsotaan toisia kuvia sitten vielä. Mutta nyt jos huomaatte tässä alareunassa täällä, niin täällä on siis tämmönen haketin, joka hakettaa tukkeja ja rakennustavaraa ja muuta. Ja täällä on siis kasa, missä on trukkilavoja ja kaiken näköistä. Ja tää on siis tämän kasvihuoneen pääasiassa jätteitä. Ja niin kuin mä tavallaan ymmärrän sen hyvin, että kasvihuone hakettaa sen oman jätteensä ja käyttää sen polttoaineeksi. Täällä on heidän tämä lämpökeskus ja muu, niin tämä on siis ihan hyvä ja kannatettava idea. Ja kaiken lisäksi se, että se on aika kohtuullinen määrä, mitä sillä tavalla tulee jätettä, eli tämmöinen melu ja muu ei muodostu kovin suureksi, mikä on sen takia tärkeää, että tässä oikealla näkyy vähän sitä naapurustoa, eli hiukan mä ihmettelen kuitenkin, että miten tämä systeemi on saanut luvan toimia tässä. Koska tässä kuvassa, jos katsotaan, niin täällä näkyy, että täällä on myöskin siis tällaista tukkia tai ehkä kuitupuuta pikemminkin. Mutta sama asia maallikolle. Kuitupuu näyttää tukilta, mikäli se on tarpeeksi tukevaa. Niin tässä on siis tämmöistä ihan runkopuuta. Ja sitten täällä on tämmöistä erilaisia oksakasoja ja muuta, eli mä todella hieman mietin sitä, että
Näinköhän nyt ihan on lupa saatu tällaiseen? Varmaan tässäkin on kysymys siitä, että se kasvihuone kyllä tarvii enemmän paljon polttoainetta kuin mitä se heidän omien jätteiden eli näiden trukkilavojen ja muiden murskaaminen tuottaa. Mutta tämän haketuksen sijainti on aika mielenkiintoinen ottaen huomioon tämän kanavan käsittelemien tapausten historian. Tässä kuvassa me nähdään nimenomaan se, että miksi mä hiukan ihmettelen sitä, niin täällä ei ole siis mitään melusuojausta täällä. Ja tässä on siis Teppalan asuinalue. Tämä tässä keskellä poikittain on Littoisten tie. Ja vähän tässä herää kysymyksiä, että mitä kautta tämä lupa tähän aika mittavaan haketukseen on saatu, jossa haketetaan sen lisäksi, että haketetaan se oma jätetuotanto, joka on ihan järkevää ja kannatettavaa ja niin poispäin. Se on mun mielestä ihan hyvä ajatus, eli ne lavat ja muut, mitä syntyy, niin ne haketetaan tuossa vieressä ja sit käytetään oman kasvihuoneiden polttoaineena, niin totta kai, näinhän se on hyvä. Mutta jos he tuottaa tänne niin kuin valtavia määriä, esimerkiksi koko vuoden nämä hakepolttoaineet runkopuuna ja tällaisena, ja sit he hakettaa sen tossa, niin mites tämä poliittinen päätöksenteko ja tämä nyt on tässäkin tapauksessa mahtanut mennä? Et onko mennyt ihan putkeen? Voisi kysyä poliitikoilta, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä? Koska nyt esimerkiksi tässä Soralike Lehtovaaran tapauksessa juuri poliitikot katsoivat, että heidän itse myöntämänsä tämmöinen runkopuun haketus, he itse antoi siihen luvan ja nyt he katsoivat, että se on ollut liikaa naapureille. Niin tämä on aika vaihtelevaa tämä ja tällä Kaarinan toimintatavalla, niin tällä tulee kyllä aika surullista jälkeä. Mä tiedän, että tämä video on aika sekava ja tämä on enemmän tämmöinen vähän viihteellinen ja kuva kavalkaadia ja muuta kiinnostuneille. Ja asiaan perehdytään tarkemmin sitten livessä ja kaikkiin muihinkin asioihin, mitä kanava käsittelee. Ei toki, en meinaa jokaista asiaa käydä läpi, että sen voitte unohtaa, mutta siis käsittelen siellä muutamia asioita ja kaikista muista asioista voitte sitten kysyä ja ihmetellä, että mites tää ja toi ja toi ja näin. Keskustelu on livessä tärkein, eli nyt muistappa tulla sitten 9.4.23, niin muista tulla kello 19 alkaen. Kyllä se live kestää jonkin aikaa, että jos on kysymyksiä tai muuta, niin kyllä se sinne ehdit. Et sanotaan, että kyllä se pari tuntia ainakin kestää, mutta se on kestänyt yleensä yli 3 tuntia, joskus jopa lähelle 4 tuntia. Mutta ihan siihen ei kannata luottaa. Mutta ainakin sen parin tunnin ajan ehdit siinä kyllä sit tulla ihmettelemään ja kyselemään ja ehdottamaan, mitä otetaan esille. Ehkä tämä vähän avaa sitä kanssa, että minkä takia tämä kanava jatkossa tarvii tukea, mikäli halutaan näissä asioissa edetä. Ja mä oon kiinnostunut, mä oon ottanut selvää, mä oon valmis tarjoamaan teille hyvin monipuolista tietoa näistä poliitikkojen kähminnästä ja virkamiesten kykenemättömyydestä ja muusta, mutta ymmärrätte varmaan, että mun voimat ja muut on rajalliset, niin teiltä mä tarvin 2 asiaa. Tärkein on se, että katsotte näitä videoita, peukutatte, tilaatte kanavaa, jaatte. Eli toisin sanoen, kanavan koko. Näin pieni kanava ei saa vielä haastatteluja poliitikoilta ja virkamiehiltä ja muuta, mutta mikäli te teette tästä vähän suuremman kanavan, niin silloin me kyllä ruvetaan saamaan.
Ja mä oon valmis niitä tekemään. Ja niin kuin huomaatte, niin mä oon saanut siis asianosaisia yrittäjiä ja muita siis ihan keskustelua ja muuta. Esimerkiksi Merivuori-tapauksessa ja niin poispäin. Eli kyllä se onnistuu, mutta tämä on se teidän tuki. Tämä on se tärkein tuki. Että jos te pidätte tämän kanavan pienenä, niin silloin tämmöisiä suuria paljastuksia ja muita ei voida tehdä, koska kanavan koko ei riitä. Mutta jos te teette sillä katsomisella, tilaamisella, peukuttamisella, jakamalla, teette tästä kanavasta suuremman, niin silloin me ruvetaan saamaan aikaan paljon suurempia asioita. Ja toinen asia on totta kai siis raha. Ja kukaan sellainen, joka ei rahaa halua antaa, niin se ei tietenkään anna rahaa. Se on ihan selvä. Ei kannata mihinkään antaa rahaa, missä vähänkin epäröi. Mutta nyt meillä on sellainen pointti, että kaikki tämmöiset Ylet ja Iltalehdet ja muut, niin niillä on joku omistaja ja joku, joka maksaa sen homman ja se päättää, minkälaista sisältöä sinne tulee. Ja yksi asia, mitä siellä usein päätetään, niin on se, että liian kaltoin ei saa kohdella merkittäviä poliitikkoja tai virkamiehiä tai muuta, koska silloin tämän kanavan toimintakyky heikkenee, siis Ylen tai jonkun, koska jos se menee haukkumaan pystyyn poliitikkoja tai muuta, niin poliitikot ei enää anna sille haastatteluja muutenkin. Niin tällä kanavalla ei ole sellaisia rajoitteita, vaan me voimme sanoa asiat suoraan, ja mikäli rahoittajina olette te katsojat, niin me voimme käsitellä kaikkia aiheita, mitä tarvii käsitellä. Tämä on tärkeä asia. Sitä teidän kannattaa miettiä, ja tulkaa nyt ihmeessä kertomaan mielipiteenne ja kysymään ja muuta taas livessä 9.4.23 kello 19 alkaen. Ja aika varmaan vähintään sinne kello 21 asti kestää vähintään. Todennäköisesti paljon pidempään. Mutta tällä erää ei muuta kuin kiitos paljon, kun tulitte videon pariin. Ja ei muuta kuin se on morjes ja nähdään seuraavalla videolla.